Tervetuloa Postcorad-ohjelmaan, joka on työväline ihottumasi tai lapsesi ihottuman arviointia varten. Ohjelman käytön aikana voit saada apua siinä millä hetkellä hyvänsä kysymysmerkin muotoista kuvaketta painamalla. Ohjelman ensimmäisellä käyttökerralla sinun täytyy luoda käyttäjäprofiili. Käyttäjäprofiili valikoituu automaattisesti heti, kun se on luotu. Voit aloittaa ohjelman käytön. Paina A-osaa, jonka avulla määritellään ihottuma-alueet. A-osa näkyy tietokoneesi näytöllä suurempana. Paina kuvassa niitä vartalon kohtia, joissa sinulla tai lapsellasi on ihottumaa. Kun olet valinnut kaikki ihottuma-alueet, paina seuraavaa osaa. B-osassa voit määritellä oireiden vaikeusasteen. Onko iho kuiva niillä alueilla, joilla ihottumaa ei ole? Tässä vaiheessa valitset ihon kuivuusastetta vastaavan kuvan. Voit suurentaa kuvia painamalla niitä. Valitse omaa ihoasi eniten muistuttava kuva. Valitse kuva painamalla sen oikeassa alareunassa olevaa numeroa. Punoittavatko ihottuma-alueet? Valitse jälleen omaa ihottumaasi eniten muistuttava kuva. Voit suurentaa kuvia painamalla niitä ja suorittaa kuvan valinnan painamalla sen oikeassa alareunassa olevaa numeroa. Ovatko ihottuma-alueet turvonneet? Jatka samaan tapaan myös muiden kriteerien kohdalla ja siirry sen jälkeen seuraavaan osaan arvioidaksesi kutinan ja unen häiriöiden tasoa. Määrittele unen häiriöiden ja kutinan taso liikuttamalla kursoria janalla vasemmalla olevan 0, ei mitään ongelmaa, ja oikealla olevan kestämätöntä tilannetta kuvaavan 10 tason välillä. Sen jälkeen voit painaa tätä painiketta palataksesi pääsivulle. Arvioinnin lopputulos saadaan painamalla laskukonekuvaketta. Voit tallentaa yhden tuloksen päivässä henkilöä kohti painamalla tätä kuvaketta. Voit lisätä kommentteja tuloksen tallennuksen yhteydessä. Voit lähettää arviointisi ja näytöllä olevan sivun sellaisenaan lääkärillesi lähetä kuvaketta painamalla. Useampien arviointien tekemisen jälkeen voit tarkastella aikaisempia tuloksia painamalla tätä kuvaketta. Arviointien jatkuessa pisteet muodostavat käyrän, joka kertoo ihottumasi kehityksestä. Kun painat kutakin pistettä, kyseisen päivän tulos ja kommentit näkyvät ruudussa. Voit lähettää näytöllä olevan sivun lääkärillesi lähetä kuvaketta painamalla. Painamalla kohtaa lista näet kaikki yhden käyttäjäprofiilin alle tallennetut tulokset. Voit lähettää kaikki tiedot lääkärillesi lähetä kuvaketta painamalla. Voit saada kontaktipinnalle aikaisemman tallennuksen painamalla silmäkuvaketta. Tallennuksen voi poistaa painamalla roskakorikuvaketta. Paina sen jälkeen tätä painiketta palataksesi pääsivulle. Jos teit virheen tai haluat nollata kaikki arvot, paina tätä kuvaketta. Pääset käyttäjälistalle painamalla tätä painiketta. Voit käyttää Postcorad-ohjelmaa useamman henkilön ihottuman arviointiin.
paina tätä painiketta uuden käyttäjän lisäämiseksi. Painamalla etsimäsi käyttäjän riviä listalla pääset tämän käyttäjän tietoihin, voit muuttaa niitä tai poistaa ne. Ohjelman esittely loppuu tähän, joten voit sulkea tämän ikkunan. Älä epäröi ottaa meihin yhteyttä tarvittaessa klikkaamalla kontaktikuvaketta.